Ensin lämmin kiitos Villelle niin kuin ihanasta esityksestä. On ihmeellistä voida työskennellä tämmöisen kohteen kanssa, jossa on todella laaja historia ja tausta. Ja voi tosiaan toimia tämmöisen niin kuin ison ammatillisen ryhmän jatkeena. Käydään vähän läpi uudestaan tuo historiaa. Mä hyppään yli semmoisia asioita, mitä Ville tuossa jo toi esille. Aloitetaan kuitenkin askel vielä taaempaa, eli vähän siitä, että miksi Säätalo näyttää siitä, kun se näyttää nyt. Siis Säätalon suunnittelu on alkanut 1870-luvulla ja ensimmäisen kilpailun voitti herra Frans-Anatoli Sjöström 1881, ja silloin rakennus oli tarkoitus vielä sijoittaa tuohon ritarihuoneen viereen. Nämä hypätään nyt aika nopeasti, mutta nähdään, että tämä tämmöinen niin kuin romaaniset pyörökaarit ja ruusuikkunat säilyi tai niin kuin tavallaan tuli mukaan ritarihuoneen läsnäolosta, ja sitten kun kilpailuohjelmaa laajennettiin ja tontti sijoitettiin observatoriovuorelle, niin myös tämä ritarihuoneen tyylillinen goottilainen romaanisuus oli läsnä. Tämä suunnitelma ei kuitenkaan tyydyttänyt silloista tilaajakuntaa, vaan haluttiin jotain omaperäisempää. Ja Sjöströmin neljäs ehdotus tuosti ensimmäisen kerran mukaan nämä kolossaalipylväät 1884. Mutta sitten hän kävi niin, että herra Sjöström kuoli, ja Nyström taas, nuori arkkitehti, oli toiminut Sjöströmin apulaisena monella eri taholla, ja erinäisten seuraamusten takia kävi niin, että sitten Nyström valikoitui lopulta Säätytalon suunnittelijaksi. Ei käydä niitä kilpailuvaiheita läpi, ne on monipolvisia. Ja näkyy, että tämä tämmöinen, voisi sanoa, että Sjöströmiläinen rytmi on jollain tapaa säilynyt tässä myös Nyströmin voittaneessa ehdotuksessa ja toteutuksien johtaneessa ehdotuksessa. Aika tärkeää on se, että Säätytalon ensimmäinen tai Säätytalon rakennus tapahtui todella suurella kiireellä, eli jos piirustukset hyväksyttiin joulukuussa 1888, työmaa käynnistyi vuoden 1889 alkupuolella, ja keväällä 1890 oli telineet pystyssä, ja sitten tosiaan tammikuussa 1891 jo valtiopäivät asettuivat Säätytaloon pitämään kokouksiaan, istuntojaan. Tässä on hieno ilmakuva vuodelta 1937, ja mä täydennän noita Villen historian niin kuin muistikuvia muutamilla tämmöisiä aikalaissitaateilla, jotka musta ihanalla tavalla tuo konkreettiseksi sitä työtä, jota Nyström on omana aikanaan tehnyt. Tässä on pieni tunnelmakuva joululta 1890. Ilmakuva sen takia, että Nyström asui silloin tässä rakennuksessa, eli hän saattoi nähdä sekä valtionarkiston työmaan, joka oli hyvin pitkällä ja melkein valmis, ja toisaalta säätytalon työmaan. Mutta Gustav Nyström kirjoittaa ystävän Usko Nyströmille Pariisiin seuraavasti. Pieni kotimme tuntuu tänään tavallistakin ahtaammalta. Pöytä notkuu herkkujen painosta. Kuusi seisoo niin ryhdikkäänä juhlapuussaan. Lapset, rakkaat, villit leikkevät ja puuhaavat. Piirustusvälineistö on nyt poissa silmistä. Tulisia loimua kotoisasti. Nyt on joulu. Arkiston julkisivu pilkistää ikkunasta ja toivottaa sekin hyvää joulua, kuin vanha ystävä. Ohut lumi lepää niin hienona ja keveänä pilasterien baasisten profiileilla. Kuten tiedät, ne ovat vahvat. Niin siis tosiaan Usko Nyström oli Sjöströmin toimistossa töissä samaan aikaan, ja siis paitsi kollega ja ystävä. Kuten tiedät, ne ovat vahvat, niitä ei lumi vahingoita. Tutkijasalin metooppien väriaikaan saa illuusion runsaasta etelämaalaisesta kasvillisuudesta terassilla, ja minä unohdan tuon harmaanvalkoisen taivaan, ja niiden mielestäni näen heleän sinitaivaan. Hymyilet haaveilleni, mutta mitäpä elämä täällä olisi, jos emme kykenisi uneksimaan. Kun näen Säätytalon, mietin kuinka komea se olisikaan, jos se olisi muutaman metrin korkeammalla ja sen edessä olisi terassi, jolle nousisivat laajat puolipyöreät ajotiet, kehystettynä ympäröivän puistikon täysimittaisilla istutuksilla. Korkeat pylväät, jotka seisovat jalustojensa päälle ja kannattelevat voiton jumalattaria, koristavat ajoteiden väliin jäävää kenttää, ja tällä avoimella paikalla maan temppelin edessä maan parhaat pojat kuhisevat innokkaassa neuvonpidossa koettaen ymmärtää meidän etujamme ja haasteitamme, koska haasteita ja ikävää riittää.
mutta paremmat ajat vielä kerran vallitsevat Suomen seutua, ja taide vielä kerran saa meillä vapaasti ilmaista meidän jaloimpia ajatuksiamme, ilman aineellisia rajoitteita. Mutta silloin ei enää minua ole, te nuoremmat onnelliset, joilla on usko siihen, että kansa innolla ja ylpeydellä tekee työnsä. Te tulette kokemaan sen, mistä minä olen vain saanut unelmoida. Italialaisen renessanssikauden aikana vallinneen kansan ja taiteilijoiden välisen yhteyden, joka myös omassa kotoissa maassamme vielä kukoistaa. No tässä siis tosiaan Nyström vahvasti julistaa niin kuin italialaisen renessanssin omaksi esikuvakseen. Ja toisaalta tietysti niin kuin vahva ajankuva siinä, että sortokausi on vähän niin kuin kurkistaa. Venäläistämistoimenpiteet ei ole vielä varsinaisesti käynnistyneet, mutta Venäjän läsnäolo tai keisarin niin kuin vähenevä tuki on jo selvästi ilmassa. Se, mistä Nyström puhuu tässä laajoista ajoteista, jotka sitten tosiaan hankkeen edetessä karsittiin pois, näkyy tässä kilpailutyössä 87 ja tosiaan komeat valaisinpylväät ja niin poispäin. Voitonjumalattaria ei tässä näy, mutta tosiaan hanketta moneen kertaan jouduttiin kutistamaan. Samoja kuvia, mitä Ville äsken esitteli ehkä uudesta näkökulmasta. Nya Pressen elokuussa 1890, kun sisätilat olivat vielä kesken, niin kuvaili kuitenkin, miltä telineiden sisältä paljastuva julkisivu näyttää. Ja Nya Pressen se kirjoittiin näin. Nikolainkadun julkisivu on taiteesti katsottuna omaperäisin ja edustavin. Sen karakteri on vastaan sanomattomasti monumentaalisen komea, vaikkakin on todettava, että vaikutelma on kovasti juhlava, keveä ja iloinen. Kokonaisuus vaikuttaa sopivan pikemminkin taiteelle tai museolle kuin niille arvokkaille tiloille, joissa maan isät tulevat kokoontumaan varjellakseen lakia ja oikeutta. Rakennus tarvitsi hiukan Nikolain kirkon ylevyyttä, pankkirakennuksen painavuutta ja arkistorakennuksen arvoa ja vakavuutta. Eli tosiaan lähirakennukset tulee tässä näin kuvailtua mukaan. Sitten kirjoittaja toteaa, että voihan olla, että tämä keveyden ja epämiehekkyyden vaikutelma vähenisi, jos friisin epäkauniit majolika- ja heralliset värit vaihdettaisiin toisiin, ja jos aiheeltaan kerta kaikki sen tyhjä juhlakulkue poistettaisiin. Tämä kulkuen maalaus on mielestäni täysin sopimaton aiheeltaan, ja mitä tulee värien valintaan, häiritsevä ja epäkaunis. Eli tällä tavalla rakennuksen väreihin on kyllä kovasti kiinnitetty huomiota jo ihan alun perin. Sitten marraskuussa 1890 onkin tämmöinen pieni huomio Hufvudstadsbladetissa. Kirjavat maakuntavaakunat säätalossa ovat nyt saaneet yhtenäisen harmaan värisävyn. Sitä voi katsoa vähän, että onko tämä nyt sitten, siis todennäköisesti tässä on jo vaakunat ylimaalattu, mutta näkyykö se kuvassa vai ei, niin vaikeapa sanoa. Ehkä voi hetken aikaa katsoa sitä niin kuin detaljia, joita tässä kuvassa näkyy, mutta huomiota herättävää on tietysti se, että sekä pylväät että peruspinnat on samaa niin kuin materiaalista samalla tavalla suurin piirtein käsiteltyä. Kapiteelit on kohtalaisen vaaleita ja tietysti päätykolmio loistaa tyhjyyttään. Mutta tuossa Ville äsken kävi läpi näitä arkkitehtuurin peruselementtejä, niin mennään me eteenpäin. Tässä on vielä toinen kuva suurin piirtein samalta ajalta, jossa näkyy tosiaan kivijäljitelmänsä voimakas struktuuri. Ja on tietysti niin, että punaiset sävyt usein toistuu, tai nimenomaan toistuu vanhoissa valokuvissa ylivahvoina, mutta toisaalta sitten jos katsoo, miltä tämä friisin vahva punaisuus näyttää suhteessa tähän julkisivun pinnan muuhun kokonaisuuteen, niiden täytyy tietysti keskenään, tai ne ovat tässä aikaisemmassa levollisessa tasapainossa. Vielä tästä Nyströmin säilyneestä julkisivun laveerauksesta, niin kiinnostavaa on tosiaan se, että tässä ei mitään muita sävyjä oikeastaan olekaan poimittu esiin kuin nämä tämmöiset heraldiset värit. Eli siis ensimmäisessä vaiheessa suunnitelun, tai oikeastaan tämä on vielä niin kuin päätykolmio, tässä on vielä Nyströmin oma luonnos, tämä ei ole vielä taiteilijan mielikuva tai luomaluonnos, ja sitten toisaalta on tällä juhlakulkue friisillä on myös annettu pieni keltainen sävy. Mutta niin kuin Ville totesi, niin näistä ei oikeastaan voi niin kuin värinä lukea yhtään mitään.
uudestaan vielä Ville-esittelmäkuva 1892, ja kuten todettua, niin tässä on itse asiassa nyt päätykolmiossa näkyy kuvanveistäjä Sjöstrandilta tilattu 1891 luonnos päätykolmion veistoksesta, ja siinä yhteydessä todettiin, kun tota rakennus oli valmistunut ja huomattiin tämä, niin kuin, tai tuli ilmeiseksi se, että veistos vielä sieltä puuttuu, niin vaadittiin, että siitä järjestetään julkinen kilpailu, siis kuvanveistäjien kesken kilpailu 1894, ja sen kilpailun sitten voitti Emil Wikström. Ja hän aloitti siis työn 1894, mutta 1896 Visavuoren atelier paloi, ja sen takia myös veistoksen valmistelu tai veistoksen valmistuminen viivästyi huomattavasti. Tämä on aika hieno kuva, tämä näkyy kuvanveistäjän. Kuvanveistäjän mittakaava suhteessa tuohon veistokseen, ja näkyy, että tämä mikä on tässä tummaa on tietysti savea ja vielä työn alla, ja se mikä on valkoista on jo kipsiin valettua. Rätti kasvua tietysti kertoo siitä, että siellä on käynnissä vielä muodonantoa. Anteeksi, otetaanpas uudestaan tuolta. Ja se on siis tavallaan sen veistoksen semmoista niin kuin merkityksellisyyttä kansallisesti korostaa toki myös se, että siitä on tehty aika paljon valokuvia ja sen valmistumista on seurattu hyvin aktiivisesti. Wikström itse muisteli tämän veistoksen ylös nostamista vuonna 1937 jo eläkeläisenä, ja hän kirjoitti silloin näin. Olot Suomessa olivat suuresti muuttuneet. Helmikuun manifesti oli julkaistu. Ensimmäinen sortokausi painoi suomalaisten mieliä maahan. Pelko, kiihtyneisyys, epäluulo kyti kaikkialla. Ja vihattu Bobrikov hoiteli ylintä valtaa maassamme. Kun minun pronssiveistokseni vuoden 02 heinäkuussa tulivat Pariisista Suomeen, ei ollut ajattelemistakaan, että noin vain kauniisti ripustettaisiin ylös. Salakähmäisesti, mitä suurinta varovaisuutta noudattaen, vietiin laatikko toisensa jälkeen Suomen Pankin takapihalle, jossa ne kätkettiin säkkien ja peittojen alle. Sitten ryhdyttiin pohtimaan, miten veistokset saataisiin paikoilleen. Säätöalan arkkitehti professori Nyströmin kanssa oli meillä moniaita neuvotteluja, kunnes suunnitelma kehkeytyi valmiiksi. Säätalo oli pantava korjausten alaiseksi. Sen portaikon eteen rakennettiin korkeat telineet, joita varmuuden vuoksi pystyttiin myös talon kummallekin sivustalle. Yksi työmies sai tehtäväkseen pitkin päivää kiipeillä näillä telineillä ja olla raaputtavinaan milloin minkin ikkunan tai oven pieltä. Kaikki vaikutti täysin uskottavalta, eikä virkavallan silmä huomannut mitään erikoista olevan tekeillä. Jo seuraavana päivänä soitti professori Nyström kertoen, että kenraalikuvernööri vaatii selitystä ja minun on tultava se heti antamaan. Mutta hätäkös tässä. Kun asiapapereita pengottiin, löydettiin niiden joukosta minun alkuperäinen luonnokseni, jonka Nikolai II oli 9 vuotta aikaisemmin omakätisellä allekirjoituksella hyväksynyt. Bobrikov rauhoittui, eikä asiasta sen pahempaa koitunut kenellekään. Mutta mitään juhlaista paljastustilaisuutta ei tuon friisin kunniaksi koskaan pidetty. Todettakoon, että tämä on siis tietysti Wikströmin eloisaa muistelua. Hän oli kuitenkin, tai siis jo vuonna 1900 oli asiakirjoihin kirjattu, että säätalo pitäisi vihdoin nyt viimein maalata öljyväreillä, että on aika uudistaa julkisivua. Ja nyt tietysti Nyströmin ja Wikströmin yhteistyössä sitten rakennus sai tämän uuden asun. Ja minkälaisia piirteitä nyt sitten julkisivussa uudessa asussa voikaan nähdä? Hyvin vaalean kokonaisilmessä on selvä, ja toisaalta sitten taas päätykolmio, tympanon aihe ja koko se koristelu, joka kantaa sitä tympanon ja visuaalisesti on uusittu ja on varsin tummaa. Mutta sitten toisaalta taas esimerkiksi niin kuin koko ikkunakehykset näyttävät aika lailla jossain määrin niin kuin samanvärisiltä, monokromaattisilta, ja selvästi semmoista polykromiaa on leikattu merkittävästi. Se on kiinnostavaa, että se on hyvin varhainen kuva, ehkä 04-05, jotain sen kaltaista, eli hyvin pian maalaustyön jälkeen. Ja voisi kuvitella, että täällä niitä kultauksia, joita siellä tosiaan mikroskooppileikkeidenkin perusteella on nimenomaan tässä vaiheessa laitettu, että jollain tapaa näkyisi kuvissa, mutta näitä on hyvin vaikea. Tietysti mitään varmuutta ei voi niin kuin nähdä, mutta ehkä siellä näkyy kiiltoa, joka on jollain tapaa uskottava.
Samaan aikaan tosiaan, kun julkisivua muokattiin näinkin vahvasti, niin sisäpuolella tehtiin myös isoja muutostöitä. Tässä on tämä porrashalli 1891 tai 2, ja näkyy, miten täällä on siis aika voimakasta aiheistoa täällä aivan ylhäällä saakka. Melkein kaikki pinnat on jollain tapaa marmoroituja tai joka tapauksessa materiaalisia. Ja, niin kuin, no, polykromia on varmaan hyvä sana kuvaamaan tätä. Sitten 1903 ja 4 tehtyjen muutostöiden yhteydessä niin kuin semmoinen keventäminen on niin kuin joka puolella näkyvä ilmiö. Ja tämä holkka-alue ja sitten toisaalta kattomaalaus, josta ei ole niin kuin hyvää dokumentoivaa kuvaa tältä ajalta, on niin kuin isoimpia semmoisia uusia elementtejä. Toisaalta merkityksestä on myös se, että esimerkiksi niin kuin nämä kohdat täällä tämän ylöskulun seinäpinnoissa on saanut myös paljon levollisemman yleisilmeen kuin mitä aikaisempi. Ja semmoinen iso kokonaistunnelmaan vaikuttava muutos on ollut se, että nämä seinäkentät täällä ison hallin ympäryskäytävillä on tässä vaiheessa maalattu keltaiseksi punaisin kehyksnauhoin, ja tämä on taas niin kuin sen hetkisen Suomen valtion lipun heraldinen väriyhdistelmä. Aikaisempi, tämä on hyvin vaikea hahmottaa, mutta aikaisemmassa versiossa kaikki taustaseinät ovat tummanpunaisia. Mutta siis kertoo sitä vaalentamisesta ja myös jonkinlaisesta, tai nojaa, ei mitenkään jonkinlaista, vaan hyvin vahvasta kansallistunteen ilmaisusta. Sisätilojen muista tiloista hyvin nopeasti. Tässä on muutama peruskorjauksen yhteydessä uudestaan rekonstruoitu tila, jotka kertoo siitä uusrenessanssimaailman hyvin tummasta ja niin kuin aika pienimittakaavaisesta koristemaailmasta, joka muutamiin tiloihin palautettiin tai rekonstruoitiin nimenomaan peruskorjauksessa. Ja sitten 1899-1904 tehtyjä pienempien valiokuntahuoneiden uudelleen maalauksista, joissa Nyströmin toimistossa on tehty tämmöisiä aika omaleimaisia, mittakaavaltaan paljon suurempia ja jonkun verran symbolisia koristeaiheita. Tässä on hieno kuva peruskorjauksen vaiheesta, jossa näkyy tosiaan se uusrenessanssivaiheen pienimittakaavainen tumma sävystö ja sitten se vuosisadan vaihteen paljon vaaleampi. 1904 vielä maalattiin yläkerran 2 valiokuntahuonetta ja silloin valittiin niin kuin huomattavan värivahvoja seinien perussävyjä. Ja nämä on siis seinien yksiväristen pintojen osalta, nämä on rekonstruktioita peruskorjauksesta, mutta ornamentit on autenttisia, jossain määrin kyllä konservoituja silloin peruskorjauksen yhteydessä. Mutta siis näin valtavat muutokset tapahtui sisätilassa samaan aikaan kuin ulkopuolella tapahtui edellä mainitut. Tästä vuosisadan alun tai 1903 tehdystä maalaustyöstä on jäänyt myös hyvinkin kiinnostava aikalaismuistelus. Ja tämä tulee maalarimestari J. Järvelältä, joka on siis paitsi kirjoittanut maalarien aine- ja ammattiopin, joka on ehkä viimeinen semmoinen perinteisen maalaustyön oppikirja ja sisältää valtavan paljon kiinnostavia perustietoja maalaustyöstä, mutta tämä on siis Maalarilehdessä julkaistu muistelus. Tämä on kirjoittu vuonna 1932 ja Järvelä muistelee näin. Muistan hyvin oppilasajoiltani, niin kuinka suurella ihmettelyllä suhtauduttiin erääseen ulkomailta tuotuun ulkoseinämaaliin, jolla silloin maalattiin muun muassa säätytalomme ulkoseinät. Sama maalaus on vieläkin siinä tätä kirjoittaessani, siis vuonna 1932. Värit olivat suuren salaisuuden verhoamat. Erikoisesti sekoitetut ja liemi, eli öljy, on eri astiassa, josta sitä kaadettiin isonpuoleiseen astiaan mitan mukaan. Siihen sekoitettiin värijauhe, valmiiksi sekoitettuna, mallin mukaan tilattuna. Jauhetta pantiin myös mitan mukaan. Sekoitettiin hyvin ja siivilöitiin toiseen astiaan. Sekoitusastia pestiin heti puhtaaksi, sillä värin kuivuttua ei sitä saanut enää puhtaaksi. Väriä sekoitettiin aina niin paljon kuin ehdimme päivässä sivellä. Ylijäämää ei koskaan käytetty, vaan tyhjennettiin se iltaisin astiasta pois. Siveltimet asetettiin ruokailu ajaksikin veteen, ja illalla ne pestiin aivan puhtaaksi vedellä ja asetettiin yöksi veteen. Pääasia oli, ettei mikään jäänyt maalisena kuivumaan, paitsi maalattua seinää. Suurin työ oli saada ikkunan ruudut puhtaaksi, sillä niihin nähden ei aluksi tullut kiinnitettyä erittäin suurta huomiota. Myöhemmin me suojelimme ne maitoveteen kastulla sanomalehti- tai makulatuuripaperilla. Suurin huomio kiinnitettiin seinien pohjustukseen. Ne harjattiin erittäin hyvin puhtaaksi vanhasta kalkkimaalista ja sen jälkeen siveltiin kuorittuun maitoon sekoitetulla kalkkiliemellä.
Vasta tämän kuivuttua ryhdyttiin edellä kerrotun mukaisiin valmiiksi maalaukseen. Työ suoritettiin suurella huolella ja ohjeita noudatettiin perinpohjaisesti. Tästä ja väriaineen hyvästä laadustaan kaiketi sen noin 28-vuotinen kestävyys johtunut. Jos nyt katselemme säätalon seiniä, niin huomaamme, että suojapaikoissa on väri vielä aivan ehjää, ainoastaan liian peittämää. Myrskyn ja sateen valmat osat ovat puhtaat ja osa ja on näissä alkuperäinen värisävy selvästi näkyvissä, vaikka kulumista onkin tapahtunut. Kuluminen seinässä on suoranaista kulumista, eikä kuten kalkkimaaleissa lohkeilemista. Tässä on siis havaittavissa myös Järvelänsämöön tietty oma lehmä ojassa. Hän oli siis 30-luvulla myös kovasti innokkaasti suositti silikaattimaalien tuloa Suomeen. Varsin pian näiden tapahtumien jälkeen tapahtui sitten kriittinen muutos. Ensiksikin suurlakko 1905 pysäytti kaikki rakennuksen sisätiloihin suunniteltu uudistustyöt ja pian sen jälkeen 07 toteutunut yksikamarisen eduskunnan tarve suureen yhteiseen 200 kansanedustajan saliin tietysti muutti koko säätalon käyttötavan. Nyström oli mukana vielä tässä vaiheessa laatimassa laajennusehdotuksia. Tässä on aika kiinnostava ilmanvaihtopiirustus muodolta 07, jossa näkyy tosiaan niin kuin säätalon oma nykyinen hahmo tai rakennusala suurin piirtein tuossa vasemmalla ja uudisosa olisi vienyt käytännössä koko ton nykyisen säätalon puistikon alueen. Mutta tältä ajalta tai hieman myöhemmin on peräisin Nyströmin 1912 laatima julkisivupiirustus, jossa näkyy sit selkeästi, että myös hänen tällöin ajattelemansa sävymaailma ehkä on ollut tuollaista lämmintä kellertävää. Mutta koska tosiaan säätalo jäi vähän niin kuin sivuosaan, vailla enää sellaista kansanedustuslaitoksen edustavaa merkitystä, vaan säätalo toimi niin kuin eduskunnan apurakennuksena, niin käytännössä kaikki sellainen huoltoon ja ylläpitoon ja varsinkaan niin kuin uudistavaan muutokseen liittyvät taloudelliset varat tietysti sitten lakkasi kokonaan olemasta. Säätalon pinnat likaantui aika nopeasti. Tässä on vuodelta 25 kuva, jossa näkyy, että nimenomaan nämä pinnat lähtee myös hitaasti kauhtumaan ja tässä näkyy aika hyvin se, miten vähitellen lähtee piirtymään esille näitä juhlakulkuefriisin pintoja. Eli se on tosiaan näin, että friisi on hitaasti kulunut uudelleen näkyviin. Se ei ollut kenenkään intentio missään vaiheessa avata sitä esille. 50-luvulta, mitä ilmeisimmin hiukan ennen sitä, todennäköisesti olympiavuoteen 52 liittyvää huoltokalkkausta. Ja sitten noin 60, jolloin pinnat on, voisi sanoa, että niin kuin aika suurelta osin suorastaan laasti pinnalla, pinnat on hyvin kuluneita. 62 tehtiin huoltomaalaus ja siihen liittyen, oikeastaan jo 59 käynnistyi pitkä keskustelu, mennään vielä tuohon takaisin, käynnistyi pitkä keskustelu säätalon ulkomaalauksesta ja mainittu J. Järvelä kannusti jälleen maalaamaan vesilasimaalilla tai siis silikaattimaalilla, mutta sittemmin vaihtoi ohjeen lateksimaaliksi. Konservaattori Lindqvist taas ohjeisti kalkkiin ja ajatteli, että se tulisi vahvistaa kaparon lisäaineella, joka mulla on jäänyt tuntemattomaksi, mikä mahtaa olla kaparolla. Mutta kaikista näistä kalkkimaalista tehtiin kokeita ja vaikutti siltä, että ne eivät kerta kaikkiaan vastaa tarvetta, siis ei saatu riittävän pysyvää pintaa ja sen takia lopulta päädyttiin käyttämään ulkojokeria. Muutama vuosi tämän vuonna 62 tapahtuneen maalauksen jälkeen Museoviraston Hannu Havas kirjoitti muistiossa näin. Värisävyjen perusteella pidän mahdollisena, että tavoitteena on ollut vaikutelma sen tyyppisestä julkisivupinnasta kuin Vaasa-Bankenin talossa on toteutettuna aitoon materiaaliin Jevlen hiekkakivi. Entistämisluonteista uudelleenmaalausta oli teknisistä syistä aivan mahdotonta ajatellakaan nyt suoritun työn yhteydessä, vaan sävyjä määrät tässä pyrittiin samantapaiseen yleisvaikutelmaan. Ja Museoviraston arkistosta löytyy sitten tämmöiset värimallilaput ulkojokerilta vuodelta 62. Jossa siis tämä alempi lappu on nyt sitten se dokumentointi siitä, että minkä sävyiseksi rakennus siinä vaiheessa maalattiin. Ja jotenkin voisi ajatella näin, että nämä Havaksen ja silloin päätöksiä tehneiden henkilöiden perusteet valita tämä tämmöinen selkeästi punertava hiekkakiven sävy on ollut silloin vielä julkisivupinnoilla nähtävissä. Tässä on kuva vuodelta 1973.
jossa näkyy sitä värimaailmaa. Tietysti värivalokuvat ovat kovin ailahtelevaisia, vaikea sanoa, että mikä se täsmällinen sävy on. Mutta sitten tosiaan vain 10 vuoden kuluttua, vuoden 62 jälkeen, jouduttiin toteamaan, että nyt on pakko taas tehdä jotain. Ja käynnistyi hyvin pitkä 74-78 monivuotinen prosessi, jonka yhteydessä hyvin vähän tehtiin sisätiloissa, mutta ulkopuolella melkein kaikki kipsit uusittiin, vesikatto uusittiin ja julkisivumaalaus tosiaan, niin kuin Ville äsken kertoi, niin tässä on tämä Lindqvistin näkemys rakennuksen tasapainoisesta julkisivukokonaisuudesta. No joo, mutta siitä voidaan edetä. Se väri kauhtui kovasti. Ja siinä vaiheessa, kun peruskorjaus sitten käynnistyi julkisivuilla, että tässä näkyykin muuten teidän pieni teline tuolla peristyylin sisällä. Tutkimusteline, josta kultausta varmaan ensimmäisen kerran löytyi. Joo, ja Villen niin kuin selostuksen siivittämänä tietysti me nähdään tämä niin kuin uudestaan polykromaattiseksi ja hyvin herkäksi muodostunut julkisivukokonaisuus. Eli se työ, joka niin kuin omana aikanaan peruskorjauksen yhteydessä tehtiin, oli monella tapaa uraa uurtava sen takia, että tämmöinen niin kuin polykromaattinen käsittely oli kokonaan kadonnut meidän kaupunkikuvasta Helsingissä. No niin, sitten mennään eteenpäin. Eli mitenkäs sitten tapahtui? Muutama vuosi sitten tosiaan tuli ajankohtaiseksi ryhtyä pohtimaan Säätalon huoltokalkkausta. Ja voi todeta, että siis 30 vuotta kestänyt kalkkimaalaus tarkoittaa, että se on teknisesti ollut erittäin hyvin toteutettu. Ja jos ajattelee esimerkiksi niin kuin venäläisen kauden huoltokalkkauksia, on käytännössä 10 vuoden välein on niin kuin sotilasrakennuksia huoltokalkattu. Ja niin kuin Seljakin jo totesi, niin tavoitteena on alun perin ajatella semmoista niin kuin laseraavaa julkisivujen huoltoa, mutta kuten todettua, niin siitä jouduttiin sitten etenemään eteenpäin. Sain tehtäväksi laatia julkisivuista rakennushistorian selvityksen, ja sitten kun olen tavallaan koko tämän väritarinan ymmärtänyt ja ruvennut, tai moneen kertaan katsonut näitä eri vaiheiden valokuvia, jotenkin mulle tuli erittäin vahvasti tämä kaksi erilaista alkuperäistä asua jotenkin merkitykselliseksi. Ja monesta suunnasta tullut semmoinen niin kuin hiekkakiven sävyisyys rupesi niin kuin painamaan vaasta enemmän, että se on se suunta, johon meidän täytyy pyrkiä ja löytää semmoinen niin kuin materiaalisesti luonteva ilmiasu tälle kalkkimaalin marmoroinnille tai imitoinnille. Sitten tietysti, no ja tässä on vielä mallialueen tavoitteita, nämä ovat toisaalta teknisiä ja selkeitä. Ehkä voidaan nämä nyt skipata. Mennään eteenpäin. Tässä on muuten hauska kuva näkyy. Tämä on siis punainen Suomen lippu, jossa on keltainen. Sehän esiintyy todellakin hyvin tummana, kuvastaa tätä punaisen värin piirtymistä. Mutta toisaalta sitten taas tietysti tuo juhlakulkuefriisin läsnäolo suhteessa tuohon peruspintaan on se, joka tuntuu määräävältä. Ja ehkä semmoinen iso asia mulle on ollut ymmärtää, että jokainen rakennus on ennen kaikkea oman aikakautensa tuote. Et vaikka, tai tämä voi ajatella näin, että Gustav Nyström ja Salomo Vuorio ja rakennusmestari Stivenius, joka vastasi rakennuksen toteuttamisesta, niin he on niin kuin kaikki samalla tavalla yhteisvastuullisia tämän rakennuksen alkuperäistä asusta, mutta ennen kaikkea se on se koko aikakausi on tuottanut tämän rakennuksen. Ja sillä tavalla mä ajattelen, että Säätalo ennen kaikkea edustaa vuotta 1890, voi ajatella näin. Sandstens färi on semmoinen ilmaus, joka tulee esille 1890. Justas Blatissa mainittiin näin, että hela byggnadens yttre är hållet i sandstens färg och tager sig särdeles smakfullt ut. Eli siis on hiekkakiven värinen, näyttää erityisen tyylikkäältä. Mutta mitä tarkoittaa sandstens färg? Siis hiekkakiveä esiintyy harmaana, keltaisena, vihertävänä, beigenä ja tietysti punertavana. Aikalaisteksteissä on esimerkiksi sellainen maininta, joka viittaa punertavaan rusehtavaan sävyyn 1870, kun Senaatin linna huoltomaalattiin ja tavoitteena oli niin ikään sandstens väri, mutta siinä tapauksessa kävi niin, että sävytys epäonnistui ja se esiintyykin krokaanin punaisena, siis hyvin vahvana punaisena, mutta kertoo siitä, että siinä sävyssä on käytetty punaista pigmenttiä, joka on käyttäytynyt sitten odottamattomalla tavalla.
Sitten on semmoinen hauska luonnonpaikkaan viittava aikalaisteksi. Alexander Gripenberg kuvailee näkymää Colorado Springsin kivistä. Ur en rik ljusgrön gräsmatta uppstiga klippor av de mest fantastiska formationer i alla färger. Från kritvitt och ljusaste rosa till sandstensfärg, mörkbrunt, orange och svart grott. Ja tämä on siis hauska sen takia, tietysti, että luonnonpaikat ovat aika lailla pysyviä. Ja tämä on siis samainen paikka, mikä on Garden of the Gods, joka löytyy netistä. Siis mitään sellaista niin kuin vahvaan keltaisuuteen viittaavaa ei ole. Ja sitten tämä sävyskaala ljusaste rosa, siis sandstensfärg och mörkbrunt, tavallaan kertoo siitä punertavasta väriskaalasta, mutta ei siitä sen enempää. Paitsi se hiekkakiven sävy, niin sitten on tietysti tämä listojen tämmöinen hämmentävän voimakas, suorastaan niinku tanssahtelevan iloinen marmorointi, jolle täytyy myös löytää sitten tasapainoinen ilmiasu. Mutta nämä on nämä kaksi perusmateriaa, jotka toistuu julkisivun ensimmäisessä asussa. Voisi puhua marmorista ja hiekkakivestä, ja on selvää, että myös nämä ikkunakehykset ja pienemmät listat, suuremmat listat, arkkitraavit, ne on kaikki on edustaa sitä marmoria, mutta hyvin erilaisilla, erilaisilla korosteilla tai erilaisilla eloisuudella. Sitten katsotaan vähän, mitä vuonna 2020 tehtiin tutkimuspuolta. Laadin tämmöisiä taulukoita, joissa koitin kerätä niitä hyvinkin fragmentaarisia tiedon rippeitä, mitä eri rakennusosista löytyi. Katsotaan muutamaa vähän tarkemmin. Tässä on ikkunakehyksen alapintaa, josta löytyy hyvinkin viileä punaruskea. Ja tässä on, tämä on kiinnostava kohta sen takia, että valokuvien perusteella voisi kuvitella, että tämä kohta edustaa nyt sitä marmorointia eikä hiekkakiveä. Mutta sävymaailma on joka tapauksessa tähän suuntaan. Sitten on nämä kapiteelit, joista näkyy, että täällä on siis ensinnäkin tietysti kipsipohjaan täällä alhaalla. 1891 sävy on jossain määrin ehkä pigmentöity, hyvin vaalea, anteeksi. 1903 on edelleen siis vaalea pohjamaali, näkyy muuten aika vahva likakerros tuolla välissä. Ja sitten 1903 päällä on ilmeisesti ihan pieniä jäänteitä kultauksesta, mutta myös tämmöistä niin kuin viheriäksi värjäytynyttä, ehkä jonkinlaista pronssauksesta kertovaa pohjasävyä. Eli voi ajatella, että se on niin kuin pohjamaali, keltainen pintamaali, sen päällä pronssaus ja valikoitu kultaus. Nämä on hurja nämä niin kuin mikroskooppikuvien tämmöiset metamorfooset muodot, joissa näkee, että sitten niin kuin ilmeisesti vuoden 78 värikerrossa se on niin kuin ajautunut tänne häiritsemään sitä tulkintaa jopa tänne alas saakka. Joo, mutta kultausta olettavasti esiintyy sitten myös vuonna 1962, ja tosiaan se pinta, joka tässä näkyy, on kohdasta, jossa ei ole kultausta, ja siellä on vaan se peruskorjauksessa valittu tummahko, pronssahtava vihreä taustalle. Mutta siis hyvin vaaleat kapiteelit ensimmäisessä vaiheessa. Sitten on nämä kiinnostavat griffonit, siivekkäät leijonat, joissa on tällä hetkellä aika voimakas sininen. Ja todella sieltä löytyy, niin kuin vanhimmassa kerrostumassa löytyy, aika voimakkaaksi värjätty sininen sävy. Nämä on, kuten sanottua, nämä jäänteet, joita löytyy, on todella fragmentaarisia, ja niin kuin täytyy olla hyvin tarkka siitä, että miten sitä lähtee sitten tulkitsemaan. Nämä likakerrokset aina tietysti paljastaa sitten niin kuin kulunutta aikaa, ja voi ymmärtää, että okei, tässä on, tämä on nyt suurin piirtein näin. Ja taas täällä on tämä niin kuin ilmeisesti 70-luvun väri, joka juoksee tänne kaikkiin kerroksiin. Pohjoisjulkisivulla on jonkun verran paremmin säilyneitä alueita, ja tehtiin myös laastitutkimus tähän liittyen, ja laastitutkimuksen myötä saatiin myös arvioita käytettyistä maalityypeistä. Se on muuten semmoinen piirre, mikä tuossa nyt valitulla mallialueella oli niin kuin haaste. Se on tietysti kaikkein sään alttein nurkka, ja se tarkoittaa tietysti, että siellä mallialueella fragmenttia oli aika heikosti. Mutta tällä alueella tässä on Torben Seerin tekemä Seer-analyysestä poikkileikkaus, jossa siis täällä aivan laitimmaisena on vaalea kalkkimaali, ja sen jälkeen onkin öljymaaleja. Eli tarkoittaa sitä, että 1900-luvun alussa osa julkisivuista on maalattu silikaateilla, ja sitten taas listoja on siinä vaiheessa maalattu öljymaaleilla. Ja sitten tästä eteenpäin on modernimpia maaleja, P6 eteenpäin. No.
Ja sitten mennään niihin ratkaisuihin, joihin päädyttiin. Ensinnäkin voi todeta sen, että niin kuin Villekin tuossa toi esille, kalkkimaalin kanssa työskentely on hyvin kiinnostavaa ja sen jotta siinä selviää mitenkään, tarvitaan aika laaja ammattilaisten yhteistyö. Ja tässä oli Ukrio Oy tekemässä mallialuetta ja Immi Vaartio ja Anni Hassi on täälläkin jossain. Ihan jotenkin ei voi kun olla niin kuin kiitollinen siitä, että saa tehdä taitavien ihmisten kanssa töitä. Immi totesi jossain vaiheessa, että kalkkimaalin kanssa työskennellessä varsinaiset marmoroinnitekniikat eivät toimi, pohjastruktuuria ei voi tehdä häivyttämällä, eikä pinnasta voi pyyhkeä mitään pois, koska maali imeytyy pintaan samalla sekunnilla, kun sivellin koskee pintaan. Ainoa, mitä voi tehdä, on ikään kuin piirtää suonistus pintaan, jolloin marmorista tulee kaksiulotteinen ja syvyysvaikutelma jää puuttumaan. Ja Immi käytti tähän piirtämiseen aika paljon venesienen palaa. Siitä vähän lisää vielä. Suonistuksissa on käytetty taiteilija Immin kuvausta. Suonistuksessa on käytetty samaa neljää sävyä, joilla harkot on maalattu, ja niiden lisäksi 2-3 tehosteväriä. Kun nämä 6-7 purkkia ovat avonaisena vierekkäin, näyttävät kaikki saman värisiltä. Märkää kalkkia katsomalla ei voi päätellä mitään sen sävystä, eli marmorin joutuu tekemään täysin sokkona. Suonien lopullinen sävy näkyy vasta monen tunnin päästä tai seuraavana päivänä ilman kosteudesta riippuen. Sama suoniväri saman harkkovärin päällä saattoi myös näyttää yhdellä seinällä hyvältä, toisella liian tummalta ja kolmannella se ei näkynyt ollenkaan. Tämäkin siis näkyy vasta seuraavana päivänä, kun kaikki on täysin kuivaa. Malliseinän tehneenä voin todeta, että tällainen sokkona työskenteleminen on tekijälle melko turhauttavaa sekä myös hidastavaa. Jotta työskentely olisi ylipäätään mahdollista, tein värikartan, jossa on kaikki 4 harkkosävyä ja niiden päällä kaikki muut käytyt sävyt. Tämä kartta näkyy tässä kuvan alalaidassa. Kartan avulla näin, mikä suoniväri näyttää miltäkin eri harkkovärin päällä. Ja kalkki tietysti myös, niin kuin todettua, ilman kosteus vaikuttaa ja valon lämpötila vaikuttaa kovasti. Mutta Immin kädenjälki tässä selvästikin näkyy myös. Ja Immistä voi todeta, että hän kertoi, että hänen isänsä oli kivimiehi ja hänelle se kiven laatu on oleellisen tärkeä. Ja hän on katsonut hyvin tarkkaan noita vanhoja valokuvia ja myös Vaasapankin kivilajia, joka on tietysti vähän sille anakronistinen, koska ilmeisesti kyseistä kivilaatua ei Suomeen tuotu ennen kuin sit vasta ihan vuosisadan vaihteessa. Tässä on nämä 6 perusväriä, joita käytettiin, ja samoista umbrista ja terristä ja okrista on kyse kuin mitä Ville kuvaili, mutta jonkun verran on käytetty myös rautaoksidimustaa, hyvin pieniä määriä. Nämä sävyt on kirjovärin sävyttämiä, ja se on oma haasteensa se, että sävytys tehdään jossain muualla kuin työmaalla, koska jokainen sen sävyn säätäminen vaatii aina pidemmän prosessin. Niin tavoite olisi se, että jos ja kun julkisivuja lähdetään tekemään, niin sävyjen sävytys tapahtuisi täällä työmaalla. Mutta tässä on vielä tämmöinen kaavio siitä, miten sävyt tänne asettuu, ja tietysti maalityypit. Ensinnäkin on tämä A-sävy, kalkkaus, joka on tehty hiekkakivi-imitaatiolla, eli ykköskerroksen ja pääkerroksen perussävyt. Sitten on hydrosil, jota joudutaan käyttämään kaikilla niillä alueilla, joissa myös peruskorjauksessa ja sitä edeltävässä maalaustyössä on käytetty öljymaalia ja sitten hydrosilia, niin hydrosil on uudestaan siellä valittava maalityyppi. Ja sitä tehdään sekä hiekkakivi-imitaationa että sitten marmorointia C2, C1 alueet. Eli 2 maalityypin ja 2 erilaisen kivi-imitaation semmoisesta luontevasta ja tasapainoisesta sommittelusta on kyse. Sitten vielä muutamia kuvia näistä pinnoista lähempää. Tämä on erityisesti tämä marmoroitu vaalea pinta, jotenkin siellä telineillä on aika päällekäyvä ja pelottava, mutta toisaalta sen tietää, että sitä tarkastellaan hyvin kaukaa ja sen tulee olla voimakkaampi, jotta sillä on minkäänlaista merkitystä kokemuksessa. Tässä on kuva tästä hydrosilla tehdystä kalkkikivi-imitaatiosta, näkyy, että sen luonne on hyvin erilainen kuin kalkkimaalilla tehdystä imitaatiosta. Kipsikoristeiden osalta
ajatus olisi se, että jatketaan tätä pronssin maailmaa. Tässä näkyy, vasemmalla näkyy peruskorjauksen sävy ja oikealla näkyy nyt tehty sävy ajatuksena, että niillä alueilla, erityisesti pääjulkisivun ja päätykolmion alueilla, käytetään varsin raskasta sävyskaalaa, jolloin nimenomaan sen pronssisuus ja sille noiden huippuvalojen esiin nostama pieni kiilto toimisi kokonaisuutena ja materiaalisena. Kapiteelleja ei oikeastaan tässä meidän mallialueella ole muuta kuin ihan pieni suikale tai kahdeksasosa kapiteelista, ja sekin tulee syöksyn takana, ja siihen kokeiltiin sitten myös tätä tummempaa pronssausvaihtoehtoa, mutta yhtä hyvin voi olla, että on parempi käyttää tätä vaaleampaa, kevyesti kullattua vaihtoehtoa. Kipsit on pääsääntöisesti maalattu öljymaalein, mutta tämmöinen alue, jossa rappaus ja kipsi on hyvin läheisessä yhteisvaikutuksessa ja niiden rajaaminen tuntuu perusteettomalta, niin kipsit on pohjamaalattu Selderin öljymaalilla ja sen jälkeen käsitelty hydrosilillä. Tämän juhlakulkuefriisin korkeudella olevat koristeet, eli nämä tämmöiset hengettäret, niin niissä myös noudatetaan tuon juhlakulkuefriisin sävymaailmaa ihan samaan tapaan kuin peruskorjauksen aikana. Ja sitten on tämä erikoinen aaltokuvio, joka on toteutettu sitten taas kokonaan öljymaalla johtuen siitä, että se on voittopuolisesti kipsiä. Ikkunakehyksen osalta ehkä suurin semmoinen, oikeastaan tämä on myös arvio tai pohdinta, kokeilu, pitäydytäänkö yksivärisemmässä ikkunakehyksessä, eli nostaanko näitä konsoleja esiin voimakkaalla okralla, kuten myös näitä tavallaan kultaa viittaavia koristeita, joita peruskorjauksessa on valittu käyttää, vai pyritäänkö tekemään ikkunakehyksistä vähän yksimateriaalisemmat. Sitten on tämä griffoni-aihe ja heraldiset värit. Tuntuu siltä, että näiden vaakunoiden voimakkaat värit on niin osa tätä julkisivua, että se on semmoinen piirre, joka tulee säilyttää, vaikka 1890-luvun aikalaiskirjoittajat ovat sitä mieltä, että ne ovat liian räikeitä. Mutta täytyy löytää semmoinen sävyskaala, joka istuu tähän muutoin materiaaliseen maailmaan. Heraldiset värit on niin kuin lähtökohtaisesti periaatteita, niiden tulee puhtaita, mutta niin kuin tiedetään, niin jokainen sävy aina keskustelee ympäristössä kanssa, ja suhteellisenkin puhdas sävy näyttää puhtaalta, jos kaikki muut sävyt ovat kovin murrettuja. No joo. Ja sitten oli tämmöinen ihan kevyt tuon alimman harkotuksen hydrosilla tehty laseraava käsittely, jotta saadaan se istumaan yhdessä tuon muutoin selkeästi punasävyisen julkisivun kanssa. Myös juhlakulkuefriisi tietysti konservoitiin, se on myös aivan vakiintunut osa säätytaloa, ja on selvää, että meillä on niin kuin tällä hetkellä värivalinnoissa on huomioitava sekä valtavan iso komea päätykolmioveistos että tämä friisi, vaikkakin nämä alkuperäiset kaksi erilaista väriasua, yksi on ollut yhtäällä ja toinen toisaalla. Tässä vaiheessa siis Arja Sori oli edelleen tai uudestaan konservoimassa juhlakulkuefriisiä, ja tässä ei käyttykään painelutekniikkaa, vaan tässä käyttiin skrafeerausta, siis hyvin pienellä siveltimellä tehtyä. En tiedä, Arja, onko teillä tälle joku oma termi tälle? Joo, mutta siis hyvin hienoja. Saattaa ehkä, tässä voi... No, näkyy tavallaan semmoista hyvin kevyttä viivotusta. Niin, eli tämmöinen on se kokonaisuus, joka näistä fragmentaarisista hipuista on kerätty. Ja jos mä jotenkin itse ajattelen, että tätä voisi johonkin suuntaan kokonaisuutta muokata, niin erityisesti Villen puheenvuoron jälkeen tuntuu siltä, että meidän vaaleuden kuuluu olla jotenkin läsnä tässä julkisivussa, vaaleus ja keveys, mutta toisaalta sitten taas täytyy sovittaa tuohon juhlakulkuefriisin painavuuteen. Tuntuu siltä, että se ei voi olla aivan irrallinen kokonaisuudesta.
semmoinen tietty keltaisuus, mikä varsinkin tänään siinä näkyy, tuntuu mun mielestä vieraalta. Mieluummin, jos sitä sävyä johonkin suuntaan haluaisi kuljettaa, niin se olisi ehkä semmoiseen niin kuin rusehtavampaan, sillä tavalla levollisempaan suuntaan. Tämä on tosiaan se lähtökohta, jossa nyt ollaan ja josta muutoksia tai niin kuin edelleen kehittelyjä tulee tehdä. Ehkä semmoisia suurimpia avoimia kysymyksiä mulle itselleni on tällä hetkellä noiden pylväiden väri. Jos ajattelee niitä alkuperäisiä tai niin kuin vanhimpia valokuvia, niin nimenomaan se rakennuksen yksi aineisuus tietyllä tavalla on mun mielestä hyvin kiehtova. Ja taas se yksioikoisuus, mikä tulee niin kuin valkoiseen pylvään kontrastista suhteessa tuohon rakennukseen, on semmoinen, joka mä olisin ainakin ihan valmis harkitsemaan uudestaan. Toinen semmoinen ehkä jossain määrin haastava kysymys on, no ja tässä näkyy siis mitään valtavia niin kuin muutoksiahan tässä ei olla tekemässä. Ehkä semmoinen niin kuin nyt tässä kuvassa ainakin silmäänpistävä on nimenomaan tämä palkiston kokonaisuuden jakaminen siten, että friisillä on tuo hiekkakiven sävy. Ja se musta liittyy nyt oikeastaan just tähän niin kuin vertikaali-horisontaali-rytmiin, jonka nuo pylväät myös muodostaa. Kun on vahvat pylväät, niin silloin voi ajatella, että myös sen palkiston täytyy olla vahva. Ja sitten jos me astutaan askel kohti materiaalisempaa maailmaa, niin sitten voi ajatella, että myös sen friisin sävy on perustellusti lähemmäksi sitä rakennuksen peruspintaa. Tässä on nyt muutama, siis avoimia kysymyksiä mä itse ajattelen, on erityisesti pylväiden väri, sitten kokonaissävy kauttaaltaan, sen kivijäljitämän eloisuus jossain määrin, mutta mä ajattelen, että se materiaalisuus, joka tulee siitä nimenomaan sen hiekkakiven käsittelystä, on aivan niin kuin perustavanlaatuinen ominaisuus tälle rakennukselle. Sitten on yksi iso kysymys, on nämä pitkien julkisivujen käsittely, kuinka jos ajatellaan, että tämä päätykolmio joka tapauksessa kaipaa niin kuin raskautta ja juhlavuutta, niin voidaanko me samalla logiikalla jatkaa sitä kultausta myös tänne pitkälle julkisivulle, vai tulisiko pitkällä julkisivulla ottaa semmoinen paljon vaaleampi käsittely, joka on ollut sitten taas 1891 asun lähtökohta. Ja ehkä vielä viimeisenä kuvana voi, tämä on hauska tämmöinen talvinen kuva, jossa rakennuksen pinnat näkyy niin kuin tasavalossa, ei ole valon ja varjon aiheuttamia tai auringonvalon aiheuttamia varjoja. Kiitos. Nyt mä olisin esittänyt oman puheenvuoroni.